tumma. Tuo oli tumma Maamon Marja, syntymässä säikähtänyt. Näki kauhut kaikkialla. Haltijat pahat havaitsi, ei hyviä ensinkänä. Pani äiti paimenehen. Paimen metsästä palasi. Tuli outona tupahan, haasteli haralla hapsin. Oi emoni, älä minua pane karjan paimeneksi. Lempo seisoi suon selällä, hiidet hirnui kankahalla, juuttahat jäljestä juoksi, maasta maahinen kohosi. Ei pojasta paimeneksi. Pantihin kalankutuhun. Palasi mereltä poika. Tuli valjuna tupahan, kertoi kynnet kylmillänsä. Kauhea saloilla kansa, meren kanssa kauheampi. Näin minä tursahan tulevan, meren kahtia menevän. Kalpea karilla istui, tyhjä alla ammotteli. Ei pojasta merelle miestä. Pantihin palontekohon. Palasi palolta poika. Tuli vauhkona tupahan, sanoi silmin seisovaisin. Hirveät meriset hirmut, tulen hirmut hirveämmät. Sylki kyyt kyventä, liskat puhui liekkiä punaista. Syöjätär porossa keitti, kehno käänti kattilata. Suku jo surmata saneli. Mitä työstä tyhjän miehen? Ennätti emo etehen. Kyyditti kylän kisoille. Palasi kylästä poika. Ei tohi tupahan tulla. Kujilla kuvahtelevi piilee peltojen perillä. Löysi äiti seisomasta takaiselta tanhualta. Poika kaulahan kavahti. Oi emoni, kantajani, paras on minun paeta. Paras mennä näiltä mailta. Mennä Kalman karsikkohon, piillä Tuonelan pihoille. Kolkkoja kotona näimme, kamalampia kylässä. Veräjällä vento seisoi, vennon poika portahalla, loukossa vahinkovaani. Kouko kohtasi ovella. Tunsi äiti tummaisensa. Tunsi jo tuhon alaisen syntymässä säikkyneeksi. Itki. Ei evännyt, virkkoi vienosti saneli. Niin menekin poloiden poika. Mene kuolon kuusikkohon, vainajien varvikkohon, tuvan taakse taaton saaman, lempeän lepotiloille. Missä seisoo puut pyhäiset, hongat himmeät puhuvat, ollehista, mennehistä, murehessa yön ikuisen. Taatto haudassa havasi. Mitä itket, heimon helmi? Tuota itken, oi isoni. Ei minuhun metsä mielly. Lehto laululla lepytä. Niin teki isätkin ennen. Tuota itken, oi isoni. Ei minusta merelle miestä. Ahti uhreilla aseta. Niin teki isätkin ennen. Tuota itken, oi isoni, ei tuli minulle tuttu. Tuli kytke kahlehisin. Niin teki isätkin ennen. Yhä itki heimon helmi. Mitä itket, oi iloni, tuska ilmoille ajoi he. Oi isoni, ota minutkin kerran Kalman kartanoihin. Kun olen Maamon tumma lapsi syntymässä säikähtänyt, näin kauhut kaikkialla. Enin ihmisten elossa. Nousi ääni nurmen alta, sana Tuonelta samosi. Säikkyivät isätkin ennen, toki aikansa elivät. Autio elämän aamu. Manan ilta autiompi. Pirtit on pienet
Tuonelassa, maan alla kaitaiset kamarit. Kuu ei loista, päiv ei paista. Yksin istut, yksin astut, toukka seuloo seinähirttä. Itse seulot itseäsi, ikävässä ainaisessa, haikeassa, vaikeassa. Poika tuonelta palasi. Tuli miesnä hiljaisena. Istui tuttuhun tupahan. Kohenti takassa tulta. Talon töitä toimitteli. Hymysuin hyreksi joskus. Sinipioista saloilla, vellamoista veen selillä. Meni merelle, metsähänkin. Veti verkon, asetti ansan. Niin eli ikänsä kaiken. Ei iloiten, eikä surren. Pannen päivät päälletyksin, niin tulevat kuin menevät, niin paremmat kuin pahemmat. Päällimmäisiksi paremmat.